laatikolla hetken autoilla neppailtu. Vesi pysy leikäs, löytyi supersokerit ja ennen 15 tiedettiin, kierrettiin jokerit, pokerit. Lätkäkorteista aina puhuttiin starroihin, kokoista skeittilautaa ja pesäpalloihin. Vuodet vieri ja vaatteet vaihtuu, mutta Tellervo pysy ja siksi meillä maistuu. Pinsse ja Tellervo Essolta haalitti, Lehtosen hyllytä korttipakat raavittiin sisuu. Uperdeki ja Pinakle korttikulmasta vaihdettiin paskat laput tilalle. Korttikulma äijä meitä aina vedätti, uimonen heveni, isä Magic Pire ja elätti. Tellervon penkillä ekat alkoholit maista, grilli 21 ei oo parempaa porilaista. 4-0-100 mulle on enemmän kuin pelkkä postinumero. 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 4-0-100